Joo, nyt taitaa pikku testi. Tuo on kamerapäivitys. Nyt mulla on Sonyn videokamera tässä. Sonyn videokamera ja tässä pitää se Dolby Digitalina 5.1 tulla äänet. Tosin nyt on eri asia YouTube, mitenkä se ne käsittelee sitten, mutta äänimaailma pitäisi olla hyvä, enkä usko kyllä, että Sonyn kamerassa sitten kuvaakaan huono on. Tätähän on tätä, minähän sanoin, että minä en tätä taloa kuva, mutta tiellä nyt paikalliset tietää tämä, missä minä asun, että tuossa on niitä tievarressa pyörinyt, niin sillä ei ole vitunkaan väliä enää. Tämmönen linnake tämä on. Että. Mutta tosiaan, niin otetaan tuosta tuommoiset pikkutestit ja katsotaan, että minkälaista kuvaa se Sony tekee. Sonyhan mulla on se Action kamerakki oli, jossa nyt se linssiongelma oli, niin kyllä Sony pitäisi niinku laatua kuitenkin niin olla ja zoomit. Zoomit ja pelit ja pensselit pitäisi toimia. Ja tämä on tämmönen. Ja tällä varmaan sitten meikäläinen kuvailla on ainakin vlogeja. Kyllä tämä kalastuskäyttö niin tullut, että siihen niin mennään sisälle. Katsotaan miten no ainakin tästä näkyy nyt, että ei pimeä hirveästi tuo silti sisälle tulla. Aika monessa kamerassa on se ongelma, että kun tullaan sisälle, niin kuvaa mennään niin ihan pimmes. Ja katsotaan, että ruppeeko tämä tekemään rakkeeseen se tuommoisesta tuota kuvaa. Mennään vähän vielä pimmempää. Nyt mennään ihan niinku tiellä on muilla kameroilla ollut ihan musto, että niin pimmeässä valossa kävin nyt. Mennään tästä mekä luollaan näin ja laitettava sitten siitä niin meikä tuikkoo tuosta videon linjalle, niin katsotaan minkälaista kuvaa se Sony tekee. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelle.